No edellisen kerran se koputti viime kesänä. Ja väitti, että meidän välisessä metsässä on keltainen vaara. Eli taimaalaiset marjanpoimijat. Kyllä ei ole Kolehmainen elämänsä aikana poiminut yhtä ainoata marjaa. No ei se metsällä ylipäätään mitään muuta tee, kun myy sitä 10 vuoden välein ostaa isomman auton. No, puolukoita se ei pidä edes marjoina. Niin, ja sienistä se tuntee sen kärpäsienen ja ne kaupassa myytävät herkkusienitölkit. Sellaisille miehille pitää sanoa, mikä on marja ja mitä marjan poimiminen on. Marjan poimiminen. Se on penkeleellistä touhua! Kyllä sen 100 kertaa tuli emänän kanssa mentyä marjapaikolle. Ihan sama, oliko sade takaa sota. Meillä oli sama suunta, komi saappaat ja oma väriset ämpärit. Kyllä en ole koskaan koneita käyttänyt. Sormipelillä rehellinen mies pärjää. Mettässä. Siellä pitää olla itikoita siinä määrin. Että koko ajan tekee mieli kirota ja juosta pakoon. Auringon pitää polttaa tuulipukuun. Palanen sen kärisiksi. Ja vesipullo pitää unohtua sinne auton peräkonttiin. Oikee hyvällä marjareissulla. Pinna, se menee heti piukelle. Ja seuraavaksi tulee avioero. Mutta kuinka komeata se onkaan, kun pöydät notkuvat sinisiä ja punaisia ämpäreitä pullollaan luonnon makiata ilmasta makiaa. Kyllä ei minun nuoruudessani ollut sokeria, eikä lapsuudet. Kyllä metsämansikka, se vastasi marmelaa. Ja sitten kun löytyy vattupuska, niin, tai hillasuu, niin siitä ei puhuta kenellekään, ei edes Veijo Serkonen, vaikka mieli teki. Sinne mennään yöllä, otsalampun valossa. Ja niistä marjoista tehdään se hillosalaa, jota syödään kerran vuodessa lapinjuuston päällä. No ei, se oli taimaalaisen vika, jos hän on ainoa, joka ymmärtää tämän nykypäivänä minun lisäkseni. Kyllä minä kiveen kovaa väitän, että taimaalainen laittaa marjoja puuron päälle eikä syö aamupalaksi raksuja ja kaakaota lusikalla suoraan pussista, niin kuin on meidän maan nykytilanne ja vaihe. Kolehmaisen mielestä joka miehen oikeus pitäisi kaventaa koskemaan vain suomalaisia. No siinä mielessä se on kyllä oikeassa, että joka miehen oikeuksia pitäisi kaventaa. Ja lopettaa. Mutta niiden tilalle pitäisi ottaa joka miehen velvollisuuden. Hän, jonka tiluksilla kasvaa sieniä ja marjoja, ne kerätköön, syököön, säilököön tai lähialueella pienellä katteella myyköön. Jos tämä raha ei itselle kelpaa, niin se pitää lähettää hyvää tekeväisyyteen. No vaikkapa sinne Thaimaahan. Kyllä minä olen varma, että sieltä löytyy joku, jolta puuttuu jotain. Kyllä minä niin mieleni pahoitin. Kun siinä se Kolehmainen vaan seisoo. Eikä ilmiselvästi aio lähteä yhtään mihinkään. Minä kysyin, no milläkäs aiot lähteä kotiin? Mutta tämä riisuu saappaat jalasta ja astuu sisään. Hän sanoi olleensa ja haistaneensa ne vanhat hyvät tuoksut ja päätellyt, että emäntä on päässyt takaisin pois sairaalasta. Kyllä ei ole päässyt. No onko sinulla sitten uusi emäntä? Kyllä ei ole uutta emäntä. Itse pesen pyykkään ja keitän. No kai minullekin lautasen kataat, kun Lehmainen sanoi. Ja kun en ehtinyt sanoa yhtään mitään, hän käveli vain minun ohitseni suoraan astiakaan. Ja otti sieltä lautasen. Kyllä meillä on ihan eri tapa syödä. Minä pidän selän suorana ja kuljetan lusikan pitkän matkaan läikyttämättä. No mutta tämä nökkihin on lautasen päällä. Topottaa leipäpalaa siihen liemeen ja ryystää piimää.
No en tiedä, halusinko me ärsyttää minua. Vai eikö äiti Kolehmaista vain kiinnostaneet tavat ja kasvatus? Kyllä, kyllä on muuten hyvää soppaa, Kolehmainen sanoi. Saanko ottaa lisää? Minä ihan punastuin, kun niin hämmästyin. Siis minä olen tottunut kuulemaan, että kyllä on suorat seinät. Kyllä on hyvää koivuviilua. No jo vain isä taas saa tehdä suorat jiirit. Mutta teko ruuasta kehutaan? Sehän tarkoitti sitä, että minä olen oppinut jotain uutta. Tässä iässä. Minä nostin piimalasin poskelleni. Peittelin hymyäni. Sanoin, että kyllähän sitä varmasti maailmassa on parempiakin keittoja, mutta syöhän tätäkin ennen kuin selkänsä ottaa. No, mitä sinä olet tähän pannut, Kolehmani kysyi. Ammattisalaisuus. Hapanta, imelää, karvasta ja sokeria. Ja suolaista. Kaikkea tasapuolisesti. Niin kuin elämässä pitää olla. Tilanne meni hyvin omituiseksi. Minä tarjouduin tekemään jälkiruokaa. Kolehmaiselle. Minä avasin emännän keittokirjan jostain satunnaisesta kohdasta. Ja siihen tuli eteen Rottningholmin köyhät ritaarit. Siellä ruokakaapissa siellä oli vanhaksi mennyt ranskan leipä. Minä käskin Kolehmaisen leikata se semmoiseksi 1,5 sentin siivuiksi. Kastoin ne leipäviipaleet maidossa ja vaniljasokerissa ja pistin levyn päälle ja pani pannu siihen lämpiämään. Minä hain kellarista vadelmahillopurkin. Paistoin ne leipäviipaleet reunoilta rapeiksi ja keskeltä vehmeiksi. Ja tarjosin koko komeuden kylmän punaisen maidon kanssa. Kolehmainen söi 9 viipaletta. Minun ei mahtunut kuin 4. Ei me vieläkään Kolehmaisen kanssa mitään kalakavereita olla. Mutta ei minä enää vihaa Kolehmaista. En minä enää muista, että miksi minä alun alkaen vihasinkaan.